No niin, siitä lähtee keisarijuna kohti Vaasaa vajaan tunnin kuluttua. Ja täällä on Valtsu ihan, ei pysy housuissaankaan enää. Ei mikäs meininki? Enemmän kuin innossaan. No niin. Toinen kerta nyt keisarijuna mukaan, niin mä tykkään kyllä. Juurikin näin. Ja siellä pöpöilee Rautatievideot Suomi. No niin, tästä lähtee keisarijuna. Rautatievideot Suomi on paikalla. Täällä on tekari. Sitten löytyy ravintolavaunu. Siellä on kiva kahvila, jos kumppaa. Sitten täällä on normi sinivaunu. Tästä lähdetään kohti Vaasaa parikymmenen minuutin päästä. No niin, Haapamäellä täällä ollaan ja mikäs meininki Visapööllä on? Ei mitään, mä oon tosi tyytyväinen tähän mennessä reissuun. Tosi kivasti, meillä on upea porukka mukana. Ja kyllä mä odotan itse niin vielä näitä kuvauspysähdyksiä, mitä on tiedossa, esimerkiksi Valkeajärveä. Ja nyt tällä kertaa täytyy sanoa, että meillä on varmaan paras rataosavideo, mitä ikinä voi saada tiedossa. Eli ei näy mitään heijastuksia ikkunasta, ei näy puskimia, ei näy mitään puskaa, ei näy mitään nostureita siinä kuvassa. Mutta tosi hieno video tulossa ja 4K:n kuvataan rataosavideo, se on myöskin uutta. Kyllä, juurikin näin. Joo, mutta siinä ei näkyy mitään muuta, kun siis kutistaa mun auton. Se oli vaan sitä ennen. Se sanoi vaan, että se on inflasio ja ennen kahdessa päässä tähän. Aina mä liekitis pydän. Mitä on helvetti? No niin, Seinäjoelle on saavuttu. Siinä on keisarijuna. Komeilee auringossa. Nätti sää on täällä. Ei ole liian kuuma vielä. Pieni puolentoista tunnin pysähdys tässä. Niin, keisarijuna on nyt kahdessa palassa tässä. Sinivaunu yksinään Seinäjoen asemalle ja sieltä ravintolavaunu siirretään takaisin junan keulille. Siinä vähän tankattiin. Hauskan näköinen tässä tämä. Joku pakottaa vaan. Ei mitään, otetaan vaan haakin. Ai saman? Joo. Olo vaan. Saman tien. Sen takia mä otin sen oman haastattelun alkuun.
oli kyllä pelikin, jotka aamu Ylistaroon saavuttiin. Täällä sitä ollaan. Ylistaron asemalla. Keisarijunassa. No niin, keisarijuna on saapunut Vaasaan. Vaasan matkakeskus. Eka kertaa Vaasassa junalla. Kello on 18.48, eli ihan suht aikataulussa saavuttiin. Aurinko paistelee, mutta sää on vähän viilentynyt. No niin, Vaskiluotoa kohti lähdössä. Mitäs Visan kommentti tähän aamuun? Ei mitään, nyt on vielä tähän mennessä ainakin ollut hyvä sää, vaikka on luvattu vähän heikompaa keliä, niin nyt nautitaan vielä niin kauan, kun tätä keliä riittää. Ja, ei mitään, mahtavaa rataosa. Tosi vähän liikennöity, niin kiva päästä käymään siellä. Kyllä, tästä lähdetään kolmen miehen voimin sinne. Thank you.
molemmat vain. Kato. No niin, Vaskiluodossa ollaan täällä niin pitkälle kuin Vaasan rataa pääsee, eli täällä satama-alueella. Täällä ei ole vissiin päätepuskinta, vaan se rata vaan loppuu tonne asfalttiin. Sitten tekari vaihtaa päätä. No niin, nyt ollaan täällä Vaskiluodon varsinaisessa satamassa. Siellä on asemarakennus. Siellä loppuu rataportille. Alavuden pysähdyksellä odotetaan
taajamajunan kohtaus. Täällä on asema palannut joku vuosi sitten. Tällainen asemamiljöö. No niin, Jyväskylään on saavuttu. Matka meni kivasti. Sääkin oli ihan lopulta sitten ihan kivaa, vaikka välillä vähän räntää tulikin tässä. Et tämän vuoden keisarijuna oli tässä.